Eniranalla 100-100. Miten voin auttaa? Näyttelijä Jukka Rasilan kaveri Hukka on kova poika ulvomaan, mutta miten heiltä onnistuu yhteinen duetto? Voisin olla kuin muut, punastuu kun sen tuut, nuolla sun viskaamat luut, mut se ei kiinnosta huas. Believe me, everybody knows that I'm nothing. Kia Ceed. Suomen suosituin perheauto 7 vuoden takuulla. Koeaja Kia Ceed nyt. Delta-autossa. Tämä saattaa vaikuttaa naurettavalta, mutta käyttäydymme usein oudosti tupakan vuoksi. Mutta muista, että aina on myös toinen vaihtoehto. Help. Elä ilman tupakkaa. Nyt tarvitaan tehokas, limaa irrottava yskän lääke. Ota uusi Bisolvon ja liuota se lasilliseen vettä. Tehokas apu limaiseen yskään. Bisolvon. Arvostusta ei voi, sen voi vain ansaita. Volvo on Suomen arvostetuin merkki. Päästöisempään mallistoon. Volvo. Uusi tumma suklaa on saapunut.